mitäs tohon taas... Mä tein uuden tallennuksen tohon, kun mä tota... Ennen kuin mä käynnistin tän uudestaan tän pelin, justiin tohon lukkopuzzlen kohtaalle. Mutta mitäs nytten? Mulla ei oo oikein... En oikein tiedä, että mitä mun nyt pitäisi tehdä sitten. Mulla on pikkusen... Tuota noin niin... palapeli. Miten tää toimii? Okei, mun täytyy siis muodostaa näistä jonkinlainen kuvake. Tuskin mikään hankala ongelma ollenkaan. Pystyks mä pyörittämään näitä kuvia? Ahaa, mä pystyn pyörittäenkin niitä, mahtavaa. Tuo varmasti menee keskelle, se on sen näköinen. Toi on joku reunapala. Olisiko se peräti tähän kohtaan kuuluva? Johonkin tähän. Tuskin. Kuitenkin mun täytyy ilmeisesti näistä tehdä sit jonkinlainen... ...pusleilu juttu. Ei oo mun vahvimpia osapuolia, tai siis mun vahvimpia juttuja ollenkaan sitten nämä palapelit. Aivot ei oikein toimi. Tai jonkinlainen reunapala. Veikkaisin. Ettei peräti menis tohon, noin niinku näin. Sitten tää... pois melkein... Katsotaas. Tuo menee ihan selkeästi tuohon... tohon malliin. Katsotaas sitten. Toi menee varmaan sitten tähän jotenkin. Jaa, ei meekään. Mä olin ihan varma, että se menisi siihen, kun oli sen näköinen kohta. Mutta se saattaisi mennä tuohon. Voi mene... Ei. Tää on joku sisempi palanen, koska tuossa on toi... Tommonen reunajutskaapeli. No. Eipä mietitä siitä. Pistetään toi nyt tuohon keskelle ainakin toistaiseksi ja... Katsotaan vähän, että miten tää menis. Menisikö tää mihinkään? Ei mihinkään tohon kohtaan ainakaan. Tää varmaan... menee alas. Olisiko... Ja sitten tää menee ehkä ylös. Jollain tavalla tohon noin. Mä en oikein osaa sanoa. Hetkon, oliks noin kohdallaan tossa? Ei, tuskin. Tää menee aivan varmasti tohon. Ja no, ehkä ei sittenkään. Ihminen voi siis olla väärässäkin. Se on niin saman näköinen vaan se pala, että se olisi ihan niinku tohon noin sopiva. Mutta ehkä se meneekin tuohon, näin. Näin ikään. Sitten tää palanen varmaan menee... Varmaan menee tähän. Tjahan näin menee tjama palanen. Tjallain näin. Ja sitten tämä... Se menee jonnekin jossain vaiheessa, mutta ei ihan vielä. Tämä menee varmaan sitten alas tuohon kohtaan, eiks niin? Jep. Siirretään toi pois tosta alta. Tämä menee sitten tuohon noin. Ja ne loksahtelee vielä tällä oikeille paikoillekin, kun ne menee kohdalle. Tämä menee sitten varmaan tohon noin ja tuo noin. Tää sitten kai menee tuohon. Jep. Sitten... tää palanen menee sitten tähän, totta kai. Ja. Tämä menee tuohon. Tää menee sitten varmaan... Mä veikkaan, että tää menee tänne ylös johonkin. Jonnekin tänne, mahdollisesti. Tuo menee tuohon kohtaan ja... Sä menet sit siihen ja... Tästä osaan tommonen palanen. Doodidoodidoo. Katsotaas mihin sä menisit. Jaa. Meneekö tää sitten ylös?
tuohon kohtaan. Noin. Tää on varmaan sitten tää oikeanpuolimmainen pala ja se menee tuohon kohtaan ja... Sitten... Katto taas. Tämä varmaan menee sitten... Ei kun eihän tää tohon mene millään. Juu, ei tietty tää tohon mene kirveelläkään, mitä mä oikein mietin. Eikä tää mene myöskään tohon. Tätä saattais mennä tänne. Ui, pelottavaa haamumusaa! Ei! No kuin tää nyt on näin saakelin vaikea pistää kasaan nytte, kun... Tää oli niin hemmetin helppo, niin kun... Niin hemmetin helppo, tota noin niin... Pistää kasaan tollai alusta asti, mut nyt tää sitten taas on näin saatana vaikeeta yllättäen. Noin, ja... Tää on varmaan sit joku tommonen palanen tuohon kohtaan, ja... Tää menee selkeästi tähän. Ja tää menee sitten tähän. Me saadaan kuva, joka muistuttaa pikkusen sitä soittorasiaa, mikä meillä oli. Pitäks mä ottaa tän mukaani? En. Katsotaan se vähän, onks tää jollain tavalla liittyvä tähän... soittotoosaan. Avaa se. Pystyks mä tätä tarkkailemaan, tai tarkkailemaan sitä mitenkään? En. Tää on vähän saman näköinen, mutta... En mä kuitenkaan usko, että tällä on mitään tekemistä tämän palapelin kanssa. Tuskin. Mikähän tää on? I can't carry them around this way. Oi, niin hei, mulla on teippi. Totta kai, mä pistän teipillä ton kuntoon. Haha! Minä olen niin viisas! Jo. Nyt ollaan viisaatu se kuntoon. No, that stinks. Siis mä tekemään täällä mitään muuta. En tähän hätään. Onks täällä... Onks täällä mitään, minne mä voisin mennä enää? Tuossa on toi kuollut jätkä. Mä luulin, että mä tarvitsen jonkinlaista vinkkiä tähän näin, miten toi saa auki. Mutta mä luulen kuitenkin, että nyt ollaan tuhlattu aika hyvin aikaa. Se ollaan päästy eteenpäin, tai siis eteenpäin asioissa, että ollaan saatu ötökkäsuihkeita ja ollaan saatu kaikenlaisia muita juttuja aikaiseksi. Joten mä luulen, että on hyvä jatkaa myöhemmin sitten. Joten jatkuu sitten joskus. Morjes!